Hei vaan teille kaikille. Olen Marko Selkomaa ja mulla on suuri ilo ja etuoikeus tervehtiä teitä täältä Kanadasta Thunder Baystä. Tulen Suomeen Jeesus pelastaa ja parantaa kokoussarjaan 6-15 päivä huhtikuuta. Ja paikkakunnat, jossa saan vierailla, on Alajärvi, Seinäjoki, Jyväskylä, Vaasa, Kokkola ja Oulu. Sanoma, joka on kiteytettynä sydämelläni näiden päivien aikana, löytyy hebrealaiskirjeen luvusta 13 ja jakeesta 8. Ja sana kuuluu näin. Jeesus Kristus on sama, eilen, tänään ja iankaikkisesti. Jeesus on sama. Kun tulen Suomeen, haluan saarnata yksinkertaista, pelkistettyä, mutta perin voimallista evankeliumia Jeesuksesta Kristuksesta. Hän kuoli meidän puolestamme Golgatan ristillä, hänet haudattiin, mutta kiitos Jumalalle, kolmantena päivänä hän nousi ylös kuolleista. Ja kaiken tämän lisäksi hän lähetti oman pyhän henkensä Jumalan lasten voimaksi. Tänä päivänä me Jumalan seurakuntana saamme julistaa evankeliumia Jeesuksesta Kristuksesta pyhän hengen voitelun voimassa. Tässä pyhässä hengessä on suloinen voima tänäkin päivänä. Ihan vasta pari viikkoa sitten tulin viimeisimmältä lähetysmatkaltani Hondurasista. Perjantai-illan tilaisuudessa rukoilimme muun muassa yhden pojan puolesta. Paljon ihmeitä tapahtui Jeesuksen voimasta. Mutta 16-vuotias poika tuli tilaisuuteen. Hänellä oli molemmat reisiluut ja polvet epämuodostuneet. Rukoilin hänen puolestansa perjantain tilaisuudessa, että Herra antaisi hänelle uudet reisiluut ja uudet polvet. Seuraavana sunnuntaina, eli 1,5-2 päivän perästä, hän kävelee omaan kotiseurakuntaansa. Hänen reisiluunsa, hänen polvensa ovat täysin suorat. Jeesus oli parantanut hänet yliluonnollisen voimansa kautta. Jotakin samankaltaista odotan, kun tulen käymään koti-Suomessa. Me rukoillaan kovasti, paastotaan kovasti, ja kun me saarnaamme Kristuksen evankeliumia, sitten me vain astumme sivuun ja katsomme, kuinka pyhä henki vahvistaa kirjoitetun sanan. Tervetuloa näihin Jeesus pelastaa ja parantaa -tilaisuuksiin huhtikuussa. Jumalan siunausta teille kaikille, ja tervetuloa!